Kiitos. Kuuluuko ääni? Hyvä. Hyvää iltapäivää kaikille. Sähköinen kilpailuttaminen on oven takana koputtelemassa. Olemmeko me valmiita siihen? Me kaikki tiedetään, että EU:n hankintadirektiivien kansallinen implementointi on tällä hetkellä käynnissä. Tavoitteena on, että meillä on ensi keväänä uusi hankintalaki. Yksi direktiivien kantava ajatus, siellä on toki niitä useampiakin, mutta yksi on sellainen, että hankintaprosessia pitäisi pyrkiä digitalisoimaan mahdollisimman pitkälle. No mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Konkreettisesti se tarkoittaa meillä sitä, että ensi keväänä uuden lain voimaan tullessa hankintailmoitusten lisäksi myös tarjouspyynnöt pitää asettaa tarjoajille sähköisesti saataville. Sen voi tehdä joko Hilmassa, tai sitten sen voi tehdä esimerkiksi omalla verkkosivulla. Mutta tämä täytyy täyttyä. Reilun parin vuoden päästä myös tarjoukset pitää pystyä ottamaan vastaan sähköisinä. Kaikilla hankintayksiköillä on aikaa tuonne syksyyn 2018, yhteishankintayksiköillä aikataulu on pikkusen tiukempi, meidän täytyy kyetä siihen jo keväällä 2017. Tähän tarvitaan joku työkalu, eikö niin? Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Me kilpailutettiin viime vuonna sähköinen kilpailutusratkaisu. On vähän tylsää puhua koko ajan sähköisestä kilpailutusratkaisusta, joten me nimettiin se uudestaan. Sen nimi on hankipalvelu. Tällä hetkellä tilanne on sellainen, että meillä on ensimmäiset käyttöönotot menossa. Hansel on itse julkaissut ensimmäisen tarjouspyyntönsä. Tarjoukset tulevat huomenna kello 16 mennessä. Myös muut organisaatiot ovat jo olleet ottamassa työkalua käyttöön. Aalto-yliopisto, Senaatti, Tekes ja Valtori. Haluatko sä, Mikko, kertoa, missä vaiheessa te menette tällä hetkellä? Joo, ihan lyhyesti. Eli tosiaan haluttiin lähteä niin kuin ensimmäisten joukossa luonnollisesti johtuen tästä meidän volyymista. Ja ollaan siinä vaiheessa, että me ollaan ikään kuin saatu kaikki tunnukset, meidät on koulutettu. Nyt ollaan rakentamassa kaikkia niitä templateja, mitä tarvitaan, että pystytään sitten hyödyntämään myöskin sitä järjestelmää. Ja tiukkaa vähän tekee, mutta tavoite oli, että me pystyttäisiin ensimmäinen sähköinen kilpailus Valtorissakin toteuttamaan tässä marraskuun aikana, mutta että nyt ei ole vielä tiedossa, mikä se kilpailus olisi, että me nyt vähän odotetaan, että joku sopiva kilpailus tulisi, joka voitaisiin sitten sen sähköisen järjestelmän kautta toteuttaa. Mutta tässä mennään, eli käytännössä ensi vuoden aikana jo kaikki kilpailutukset tullaan hoitamaan sitten sähköisesti. Kiitos. Eli ensi vuoden alusta alkaa isommassa mittakaavassa käyttöönotot. Palataan tähän vielä kohta. Tietysti hankipalvelua voi käyttää perinteiselläkin tavalla, eli tehdään tarjouspyyntö, koostuu dokumenteista, käytetään liitteitä. Jätetään tarjous dokumentteina, käytetään liitteitä Exceliä, PDF:ää ja niin edelleen. Sillä ei kuitenkaan välttämättä saavuteta parasta mahdollista tehokkuutta. Puhutaan paljon julkisissa hankinnoissa hallinnollisesta taakasta niin siellä tarjoajapuolella kuin hankintayksiköiden puolella. Ja silloin kun mietitään nämä tarjousmenettelyt uusiksi, niin voidaan saada tehokkuutta aikaan. Eli tehdään ne tarjouspyynnöt rakenteisessa muodossa niin sanottuina verkkolomakkeina, jolloin myös tarjous voidaan jättää rakenteisesti. No mitä hyötyä siitä on? Se tieto on silloin järjestelmässä käytettävissä ja sitä voidaan rikastaa myöhemmissä hankintaprosessin vaiheissa. Esimerkiksi sopimushallinnassa, sopimuksen tekemisessä, toimittajan suorituskyvyn valvonnassa ja niin edelleen. Mä palaan tähän vielä kohta myöhemmin. Nyt teille oman tunnon kysymys. Onko teidän organisaatioissa kaikki sopimukset sähköisesti arkistoitu? Kenellä on? Hyvä. Onko teidän mahdollista myöskin jossakin järjestelmässä seurata sitä, että miten niitä sopimuksia käytetään, kuinka paljon niitä on käytetty? Onko mahdollisesti ohiostoja? Onko siihen sopimukseen tehty reklamaatioita? Jos on, kuka on tehnyt, mistä asiasta, minkä verran?
miten toimittaja on siihen vastannut, milloin on hinnantarkistuskohdat, milloin on alihankkijamuutosten kohdat ja niin edelleen. Kenellä on näin? Hankipalvelussa jatkossa siihen on mahdollisuus, jos näin haluatte tehdä. Tähän kilpailutusratkaisuun sisältyy myöskin sopimusten hallinnan työkalu, eli te voitte viedä sinne kaikki teidän sopimukset, ei pelkästään hankintasopimukset. Te voitte viedä sinne seurantakohteita, esimerkiksi voitte niitä reklamaatioita siellä seurata. Tämä tuo huomattavasti tehokkuutta sopimushallintaan. Koska tässä on kysymys meidän yhteisestä palvelusta, niin tiettyjä kehitysasioita tehdään keskitetysti. Integraatiot, osa niistä on yksi tällainen asia. Me tullaan tekemään toimittajan kanssa tietyt integraatiot keskitetysti, eli muun muassa Hilma-integraatio, mahdollinen tilausten hallinnan järjestelmän integraatio ja DPS-integraatio, eli dynaamisen hankintajärjestelmän integraatio. Toki sitten teillä siellä omissa hankintayksiköissänne on myös tarpeita muille integraatioille, ja niistä te voitte sitten sopia toimittajan kanssa erikseen. Järjestelmä on luonnollisesti auditoitu. Auditoinnin teki Niksu Viestintäviraston ohjauksessa. Auditointiraportti on meille jätetty, ja näyttää siltä, että Viestintävirasto tulee hyväksymään tämän auditoinnin marras-joulukuun aikana. Joten me päästään niihin käyttöönottoihin sitten ensi vuoden alusta. Me ollaan todettu monien järjestelmähankkeiden osalta, että hankintayksiköitä ei pidä jättää yksin niiden käyttöönottojen kanssa. Niin on tämän sähköisen kilpailuttamisenkin laita. Se tulee vaatimaan aikamoisia muutoksia hankintamenettelyihin, hankintaprosesseihin, jolloin niiden miettiminen kannattaa aloittaa mahdollisimman ajoissa. Tukea on saatavissa toimittajalta luonnollisesti, eli Claudia nimeää jokaiselle käyttöön ottavalle organisaatiolle projektipäällikön. Myös Hansel nimeää yhteyshenkilön jokaiselle käyttöön ottavalle organisaatiolle. Sen lisäksi me ollaan Haussin kanssa, Claudia ja Hansel ja Haus, olemme yhdessä suunnitelleet koulutusohjelman. Me järjestetään esimerkiksi kisakoneklinikoita säännöllisesti. Joka kuukausi pyörii koulutusta, jossa saa lisätietoa, mitä sähköinen kilpailuttaminen tarkoittaa, millä tavalla asiat muuttuvat. Ja luonnollisesti Claudia tarjoaa sitten järjestelmäkoulutusta. Parasta syntyy yhdessä tekemällä. Niin myös tätä palvelua kehitetään yhdessä. Me toivotaan, että te olette kovasti aktiivisia tämän asian suhteen ja osallistutte muun muassa niihin käyttäjäryhmiin, joita perustetaan ja jotka toimii koko sen sopimuskauden ajan. Käyttäjäryhmissä muun muassa priorisoidaan hankipalveluun tehtävää kehitystyötä. Joten siinä mielessä, jos haluatte äänenne kuuluviin, niin olkaa mukana. Claudia myöskin järjestää vuosittain käyttäjäpäivät kaikille palvelua käyttäville asiakkaille. No mitä tämä lysti maksaa? 9 hyvää, 10 kaunista. Tarjoajille tämä ei maksa mitään. Hankintayksiköt maksavat 100 euroa kuukaudessa peruspalvelusta. Luonnollisesti, jos te haluatte, että toimittaja konsultoi teille esimerkiksi sähköisen huutokaupan, tai teillä on omia integraatioita, niin niistä te toki maksatte sitten erikseen. Mä tuossa aikaisemmin jo viittasin, että tämän työkalun käyttöönotto tulee tarkoittamaan toimintatapamuutoksia. Vähän tuossa, mihin Timo viittasi tuossa omassa puheenvuorossaan, että oli se paperi ja sitten se vietiin jonnekin tai lähetettiin postilla. Nyt pitää miettiä, miten se tietovirta menee. Kuka tekee seuraavan vaiheen? Ja kun te pohditte siellä sitä käyttöönottoa, niin luonnollisesti miettikää, paljonko teillä on kilpailutuksia, minkälaisia kilpailutuksia ne ovat. Kuka niitä tekee, tehdäänkö hajautetusti, keskitetysti, kuka meillä on pääkäyttäjä,
Millä tavalla me huolehditaan siitä, että näiden järjestelmää käyttävien ihmisten osaaminen pysyy ajan tasalla ja kehittyy? Myöskin on hyvä miettiä, että millä tavalla hyväksymiskäytännöt tehdään. Sillä järjestelmässä ei ole sähköistä allekirjoitusta. Tässä on paljon mietittäviä asioita. Sen takia me toivotaankin, että te olette aktiivisesti jo nyt tässä alkuvaiheessa mukana. Olette meihin yhteydessä, keskustellaan näistä asioista ja liitytte mahdollisimman pikaisesti tähän puitejärjestelyyn. Me lähetämme kaikille puitejärjestelyyn liittyneille hankintayksiköille Webropol-kyselyn, jossa näitä äsken mainitsemiani asioita kysytään, jolloin te voitte pohtia sitä, että minkälaisesta muutoksesta teillä on kysymys. Me tuomme siihen tukea, apua ja etsitään yhdessä teille sopivin käyttöönottoaikataulu. Toimittaja on sitoutunut siihen, että se pystyy viemään 10 käyttöönottoa kuukaudessa läpi. Ja meillä on tässä 2 vuotta aikaa. Se tarkoittaa sitä, että näitä käyttöönottoja täytyy aika tehokkaasti porrastaa. Olkaa siis ajoissa liikkeelle. Tämä on oikeastaan mun esityksen pääviesti. Olkaa aktiivisia, liittykää jo nyt ja ottakaa järjestelmä käyttöön ja ottakaa siitä digitalisaatiosta myös tässä hankintaprosessissa kaikki irti. Kiitoksia. No niin, kiitos Susanna.